tullaan esittelemään itse asiassa helmikuun messuilla niin täysin uuden sukupolven 80-115 hevosvoimainen moottori, joka on markkinoiden kevein, nopein, taloudellisin ja tehokkain. Ja siitä me ollaan erittäin ylpeä. Se istuu semmoiseen kokoluokkaan, missä Suomessa myydään erittäin paljon veneitä. Ja erittäin tervetullutta on se, että me pyritään hinnoittelemaan se erittäin asiakaslähtökohtaisesti, eli erittäin edullisesti, jolloin mahdollistetaan mahdollisimman monille ihmisille pääsy tähän veneilyyn, koska hinnat kun karkaa, niin silloin monesti mietitään ostopäätöstä, että onko se järkevää vai ei, niin sitä kautta halutaan tuoda jotain uutta markkinoita.